Lähtö 6, lähtöauto on liikkeellä Hevari yhteistyössä jaettavassa sarjassa. Toto 6, vitosen kolmonen, Toto 4 avaus, lämmivistä ryhmää jo 2120 metriä. Poissa 3, light up, 9 Hidalgo Boko sekä 10 Cack Shot. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ennen nelinjaa laukkaa ja jää ratkaisevasti 11 Axel Winde, tasainen kiihdytys sisältä 1 Jetset Vice, rinnalla 2 Captain Cloudy ja 4 Black Revenge. 1 Jetset Vice puolustaa johtopaikkaansa, rinnalla 2 Captain Cloud, pari mittaa väliä syntyy, kolmantena 4 Black Revenge, takanaan 5 Furioso Woolrap, kolmannella radalla roikkuu 7 Sara KME, kun takasuora aukeaa väkisin kärkeen 2 Captain Cloud. Kärkiparista siis se väli ja sitten Black Revenge ja Sara KME rinnakkain seuraavina avauspuolikas täyteen ajassa 11.6. 5. Furioso Woolrap toisessa ulkona, 12. Kiikkus Giant kolmannessa ulkona. 16 rataa seuraavana 8 Super Topaz ja porukan päättää 6 One Point. Ratkaisevasti jäi laukassaan 11 Axel Wind. Sitten on 7 Sara KME mennyt sisaraden syövereihin neljänneksi. Nyt 4 Black Revenge puolestaan kolmannesta sisältä vaihtaa toisen radan letkan veturiksi, kun etusuora aukeaa Hevarin nimikko lähdössä. Toto 4 avauksessa Esa Holopaisen ohjastama, 2 Captain Cloud johdossa. 1 Jetset Vaisen takana, kolmatta rataa eteenpäin, kolmannesta ulkoa 12 Kiikkus Giant. 15.9 oli kierroksen tempo ja kun viimeiselle kierrokselle lähdetään, kiertynyt nyt 12 Kiikkus Giant kärkihevosen ulkopuolelle. Näin 1 Jetset Vice, 4 Black Revenge toisessa parissa, kolmannessa 7 Sara KME ja 5 Furioso Woolrap. Furioso Woolrap ja seuraa toisella 8 Super Topaz ja porukan päättää 6 One Point. Tallikaarteesta viimeisen kerran takasuoralle lähdössä 6. 2 Captain Cloud määrää tahdit. 12 Kiikkus Giant toisella, takanaan 4 Black Revenge ja 5 Furioso Woolrap. Kolmas väliaikaa 15.4. 1 Jetset Vice johtavan kannassa. 7 Sara KME sisällä kolmantena. Sitten toisella 8 Super Topaz. Hänellä 6 One Point. Kirejä ei ole aloitettu, kun loppukaarteeseen 400 metriä maaliin. Aivan kärkihevosen rinnalle nyt 12 Kiikkus Giant. Sillä vastaa kuitenkin 2 Captain Cloud, 4 Black Revenge toisessa ulkona, kirikäskyn saa 8 Super Topaz, kolmatta yrittää myös 5 Furioso Woolrap, mutta ei nyt kärkeä tavoita. Sen edestä kiriin 4 Black Revenge, kun suoralle kaadutaan 12 Kiikkus Giant jyrää kärkeen. 4 Black Revenge kirii kakkoseksi, sitä haastamaan 5 Furioso Woolrap, Torvinen ja 12 Kiikkus Giant. Viimeiset 500 metriä lähdön 7 esittelyyn, aikaa 10 minuuttia. Voittoon tavoittajaksi vahvistetaan 12 Kiikkus Giant, Hannu Torvinen tuloksella 14.8.
Esittäytymään saapuu kuudennen lähdön yhteistyössä oli Hevari voittaja 12 Kiikkus Giant. Team Sulvalla jättiläiset omistaa Susanna Pakkaleen on kasvattaja, Krista Pakkaleen valmentaa ja Hannu Torvinen ohjastaa jo toisen peräkkäisen Toto 651. Voittotulos on 14-8. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Töyryhiekan tila. Kuudennen Hevari-lähdön sankarit ovat Kiikkus Giant ja Hannu Torvinen. Täällä on hyvin iloinen porukka Hannua vastaan ottamassa seremonia paikalla. Täällä on nimittäin Hannullekin tuommoinen tuttu laite. Se ei nyt välttämättä kuvissa näy eikä sinne yleisöönkään, mutta täällä on keppihevonen laitettu parkkiin. Hannu on taitava myös semmoisten hevosvoimien kanssa. Siitä saa Hannu palkinnon. Tässä vähän niin kuin Hannu kehuttiin jo sua etukäteen, niin kun sä tulit tänne, eikä turhaa, onneksi olkoon. Kiitos, se on ihan hyvä, että välillä kehutaankin, mutta se on aina hyvä. Hyvä, kun puhutaan, on se sitten hyvä tai paha. No totta kai isot kehut ansaitsee myös Kiikkus Giant. Minkälainen esitys tänään nähtiin? No tosi hyvä esitys. Hevonen oli jo lämmittelystä alkaen niin tosi latautuneen tuntuneen, että kyllä oli sillain hyvä fiilis lähteä ajaa ja saatiin eka kiekka mennä aika nätisti ja sitten tosiaan päästiin siihen johtavan rinnalle, niin oli kyllä tosi hyvä tunne. Tällä hevosella on nyt kakkosta tuossa taulussa. Tuleeko sulle ohjastajana usein semmoinen fiilis, että tämä hevonen just ansaitsisi voittaa? No siis joo, totta kai. Että hevonen oli niinku ihan huippuhyvä viimeksi. Että kyllä se niinku on koko ajan tuntunut, että se roikkuu niinku ilmassa se voitto. Että tietysti lähdet on tosi tiukkoja ja näin, että kaiken pitää mennä nappiin. Mutta totta kai olen tosi iloinen, että se sai voiton tänään. Tässä sun takana on paljon nuoria, ketkä on kiinnostuneita raviurheilusta. Jos sä olisit, Hannu, vielä nuori Hannu Torvinen, niin mikä olisi se väylä, mitä pitkin sä lähtisit mukaan raviurheiluun? Mitä sä suosittelet? No totta kai, että meidän niin kuin nuorisotoiminnat varmaan on niin kuin parantunut tosi paljon. Että ei silloin, kun mitä mä oon ollut nuori, niin ei varmasti ollut niin paljon just poniraviurheilua ja varmasti kaiken näköistä kerhotoimintaa ja monella eri raviradalla on niitä, että sinne vaan mukaan ja hevosten kanssa tekemisiä, että ei siinä oikeastaan ole mitään oikotietä siihen, että joka paikassa, missä vaan hevosia on, niin niiden kanssa vaan touhua, että siitä se kaikilla muillakin on lähtenyt. No sä oot tuttu hahmo ja urheilija näille sun takana oleville nuorille ja monelle muullekin, mutta mikä on semmoinen lähtö vielä, minkä sä haluat saavuttaa? Mikä sulla on niinku sun uralla semmoinen, minkä sä haluat voittaa? No oikeastaan nyt tänä kesänä oli se, että ravi kuninkuuden halusin saavuttaa ja se saatiin, että totta kai niitä on paljon isoja lähtöjä, että ehkä sanotaan, että ehkä täällä Vermossa, jos ajatellaan, niin derby on totta kai semmoinen, että jossakin vaiheessa pääsisi sen voittaa, että pääsisi tekemään jonkun hevosen kanssa niin kuin alusta lähtien yhteistyötä ja pääsisi niin kuin siihen koko projektiin niin kuin alusta lähtien mukaan. Tänään pyyhkii hyvin. Kiikkus Giant tällä kertaa. Hannu Torvinen, isot onnittelut. Kiitti. Tuloerästys 12 Kiikkus Giant, 4 Black Revenge, 5 Furiosa Wolrap. 12-4-5. Ja kun Kiikkus Giant voittaa, niin poika saunoo.
Kiikkus Giant vielä kunnia kierrokselle. Voittajan kerroin oli 2,09 sijaa kertoimet 1,17, 1,51 ja 1,32. Kaksar kerroin 6,95. Kiikkus Giant kolmannessa Toto 65 kohteessa kakkosuosikki peliprosenttein 35. Arvo kolmen kohteen jälkeen 15,42. Toto nelosen lähtöarvo 2,69. 2 minuuttia lähdön 7 esittelyyn. Hei, ennen kuin seuraava lähtö saapuu esittäytymään, niin